No niin, hei sun Heilu Villes, mennään seuraavan kassuarvostelun pariin pidemmittä puheitta. Meillä on seuraavana näköjään tarjolla Piggy Bang niminen kasino, tai julkaistu kesäkuussa 2019. Eli voidaan puhua aika unituorasta kasinosta nyt kun elokuussa näitä videoita jälleen kerran kuvaillaan. Ää, täytyy sanoa kyllä, että niin kun, ää, kun, ennakkotietoja tässä nyt ollaan kahlailtu ja pikkasen pureskeltu, niin tämä vaikuttaa todella, todella hyvältä kasinolta. Kaiken kaikkiaan täällä on kaikki oikeastaan hyvin kunnossa. Tämä on tosiaan Go Wildin omistama kasino. Myös Wild Jackpots löytyy samalta omistajalta ja tämä kassu myöskin löytyy nettikasinot.comista. se, että mikä tässä oikeastaan erottaa tämän kassun muista, niin täällä on pelitarjonta melkein 2000 erilaista peliä. Siis melkein 2000 slotteja, niistä on 1200 kappaletta, pelivalmistajia aivan järjetön määrä, niistä nyt tietysti tutuimmat NetEnt, 2 Gaming, löytyy Pragmatic, ja löytyy Quickfire, ja löytyy, löytyy lähestulkoon, no, Voisin sanoa, että jokaiselle varmasti se oma suosikki kyllä löytyy täältä. Että niitä on turha lähteä tässä nyt oikeastaan sen kummemmin kyllä luettelemaan. Kotiutukset toimii täällä nopeasti. Ö, osa kotiutustavoista tosiaan toimii saman tien. Ö, maksimissa oliko nyt niitä kolme päivää kestää nuo kotiutukset, mikäli, mikäli niin käy. Mutta täytyy sanoa, että näin jo tietysti jos kolmeen päivään menee, niin ei ole alan nopeampi. Mutta missään tapauksessa ei myöskään alan hitaampi, joten toikki on erittäin hyvin hanskassa. Saitti on suomenkielinen, Aspa palvelee 247, voitot on verovapaita. Nyt, nyt näyttää hyvältä, nyt näyttää erittäin hyvältä. Ensi meillä on seuraavanlainen yksi ilmaiskierros per ö, talletettu euro, aina 55 viiteen ilmaiskierrokseen saakka, ja ilmaiskierroksella ei ole minkäännäköistä kierrätysvaatimusta. Eli nyt toisin sanottuna, jos tästä nyt haluaa maksimit ottaa irti, niin tallettakaa 55 euroa, saatte 55 free sillä, jos voitatte jotain, kaikki kaikki voitot on täysin kierrätysvapaita, eli saatte saman tien vaikka nostaa ne voitot sieltä tililtä pois, eli tämä nyt ehdottomasti kannattaa käydä kairaamassa pois, koska siinä ei niin kuin sanottu, niin ei ole minkäännäköisiä ketuhäntiä, ketuhäntiä kainalossa. Peliaulan pitäisi olla hyvä, hyvä tasoinen, selkeä, rajausvalmistajittain pitäisi onnistua ainakin ennakkotietoihin nojata ja uskon, että nämä myöskin on, mutta kohta testaillaan, minkäännäköistä gamificationia ei ole tarjolla, mutta taas niin kuin sanottu tuossa aikaisemmin aikojen saatossa, niin tämä on oikeastaan se nykytrendi, että hirveästi välttämättä niitä ei, nykykasinoilla, varsinkin näillä uusilla, niin hirveästi kyllä ole tarjolla. Toki poikkeuksiakin on, mutta tämä kasino ei se poikkeus ole. Minimitalletus tälle kassulla on 20, minimikotiutus myöskin 20, eli näissäkin mennään aika lailla hyvin tämän valtaviran mukana. Ja oikeastaan se, että niin summa summarum, jos niputetaan tämän kasinon nämä tärkeimmät jutut, niin okei, se ensi talletusbonus, kierrätysvapaat, ilmaiskierrokset, ääri, äärimmäisen kova juttu. Ja toinen, toinen asia, mikä tässä pikibänkessä sitten tosiaan on, niin on tällainen niin sanottu säästöpossu ominaisuus, eli eri tasoisia ja käteispalautuksia, sitä mukaan sitten kun kasinolla pelaat vähän enemmän, eli tämmöinenkin ohjelma sieltä löytyy. Tähän kannattaa tutustua sitten tarkemmin kuin siinä vaiheessa, kun tänne kasinoon tutustuu tarkemmin, mutta siis summa sun maaru, mä oon äärimmäisen jännittynyt, positiivisin mielin eteenpäin, koska ainakin näihin ennakkotietoihin noita, niin pitäisi olla aika kova luokan kasino kyseessä. Ja nettikasyn.com on hei paikka, mistä me löydetään kaikki tarvittava informaatio, tuommoinen oikein shirtti possu, niin painetaan possua ja käykää katsomassa, miltä näyttää Piggy -Bank kasino Casino. Jees, ollaan saatu rekisteröityminen ja myöskin talletus suoritettua tänne Piggy Bank-kasinolle. Ja nyt ensimmäisenä, ennen kuin mennään tarkemmin tuohon peliaulaan, Sehän näyttää äärimmäisen hyvältä. Jaottelu valmistajittain onnistuu täällä. Täällä on muuten possut YKK. Ja all right, all right. Hyvä. Eli tää täytyy muuten, että hei, jaottelutapoja on muuten aika paljon. Virtuaalipelejäkin löytyy vaikka kuinka paljon. Eli jos tykkää tällaisia pelejä, niin tää sivusto tarjoaa myöskin tämän vaihtoehdon kaikille. Videokolikkopelejä löytyy pöytäpelit, jackpotit erikseen. Uudet slotit on myöskin jaoteltu täällä, ja totta kai suosituimmat. Se nyt on ihan selkeä juttu, että nämäkin täältä löytyy erikseen. Erilaisia kampanjoita myöskin tämä saitti tarjoaa. Näihin kannattaa tosiaan tutustua matkan varrella, mikäli tykkää enemmän sitten pelailla. Mutta säästöpossu annamme osan takaisin jokaista asettamastasi panoksesta ja pistämme sen säästöpossuus, eli niin sanottu cashback on tässä myöskin tarjolla myös tällä sivustolla, eli tämä on semmoinen juttu, mikä kannattaa ottaa huomioon sitten, jos tykkää enemmän pelailla, nimittäin saitilta saa tosiaan rahaa takaisin sitä mukaan cashbackin muodossa, mikäli tykkää enemmän pelailla. Live puoli myöskin täältä löytyy, eli jos tykkää live-pelejä pelailla, niin täältä muuten löytyy melkoinen määrä erilaisia live-pelejä, huhhuijakkaa sentään. Okei, tota, siis so far mun on vaikea löytää mitään pahaa sanottavaa tästä, nimittäin nyt näyttää erittäin hyvältä kasinolta, ja mikä parasta, niin tää on luotettavalta toimijalta, Go Wild, joka omistaa tämän kassun, eli senkin suhteen kaikki on erittäin hyvin täällä hanskassa. Joo, nyt lähdetään hei kahlaamaan, nimittäin mä haluan nähdä, että mitä kaikkea pelattavaa täältä löytyy. käydä hakemaan joku hyvä pelitoimittaja Yggdrasil vaikkapa, ja käydään tsekkaa, että mitä pelattavaa heitä löytyy, ja edetä että miten nämä pelit toimii. No niin, me löydettiin Golden Fish Tank täältä Yggdrasilin sloteesta. Ja täytyy kyllä sanoa, että siis nyt varsinkin kun päästiin kokeilemaan, että mitenkä itse nämä slotit ja pelaaminen toimii, niin täällä on oikeasti, nyt, nyt on, täytyy sanoa kyllä, että nyt on löytynyt semmonen paketti, että ei löydy mitään oikeasti valitettavaa eikä pahaa sanottavaa. Täällä on kaikki erittäin hyvin hanskassa se bonari, mikä on tarjolla ensitaletukselle, niin totta kai se on 55 euron saakka erittäin käyttis tavaraa, eli se kannattaa totta kai napata pois tuolta pyörimästä. Ja kokonaan suutena kyseessä on erittäin hyvä kassu, josta löytyy tuo cashback-ominaisuus sitä mukaan, kun pelaat, niin saat sitten rahaa takaisin. Nyt, niin kuin, nyt, nyt, on 5 kautta 5 settiä, täytyy sanoa. Kaikki on erittäin hyvin hanskassa, kaikki on hyvin hoidettu. Peliaula todella hyvä, sieltä löytyy kaikki tarvittavat ominaisuudet ja pelattava löytyy, niin kuin sanottu, niin lähestulkoon 2000 erilaista peliä. Nyt ehdottomasti pelaamaan, käykää ottaa se bonus pois pyörimästä, voin lämpimästi suositella, ei muuta kuin pelailemisia on ne meikäläisen puolesta, nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!